Islamin alkuaikoina Mekassa epäuskoiset haastoivat profeetan. Muhammad, rauha hänen päällensä, suorittaa ihmeen todistamaan profeetallisuutensa. Vastauksena heidän haasteeseensa profeetta rukoili Allahia eräänä iltana. Allahin tahdosta kansalle annettiin ihmeellinen merkki. Se loistava pallo, joka oli niin kirkas, jakautui kahteen erilliseen osaan. Yksi osa ilmestyi Hira-vuoren toiselle puolelle, kun taas toinen ilmestyi toiselle puolelle. Epäuskoiset näkivät tämän ihmeellisen tapahtuman omin silmin, mutta he hylkäsivät totuuden. Tämä tapahtuma on mainittu Koranissa Surah al-Qamarissa. Kello on lähellä ja kuu on jakautunut kahtia. Ja jos he näkevät jonkin ihmeen, he kääntyvät pois ja sanovat, tämä on taikuutta. Uskoville kuun jakautuminen oli suuri ihme, muistutus Allahin voimasta ja armosta. Se on tähän päivään saakka todistuksena Allahin ja hänen sanansaattajansa suuresta voimasta. Ja uskon tärkeys.